Kuva. Kavereiden kanssa sauna. Jatka vaan. Lätkämatsin jälkeen kavereiden kanssa mentiin saunailtaan ja siellä otettiin parit gepardit ja mentiin baarin kautta sitten läheiselle nakkikioskille. Jatka, mun on pakko nyt poistaa, että saat olla yksin siellä. Lätkämatsin jälkeen kavereiden kanssa mentiin saunailtaan ja otettiin siellä parit oluet ja baariin mentiin sitten saunan jälkeen ja aika tukevasti tuli juotua ja kotimatkalla sitten taksista nakkikioskille hakemaan syötävää ja pienimuotoinen tappeluhan siitä syntyi ja pari tummempaa henkilöä tuli siihen kritisoimaan sianlihan syöntiä ja en sitten siinä viittinyt alkaa enempää riitelemään asiasta ja menin kotiin ja kotona sitten kaikki oli jo nukkumassa ja otin pakkasesta pari kossua ja vedin ne huiviin ja totesin sitten, että aika tää mutiaisten paapominen haittaamaan tässä aika paljon ja menin sitten Timo Halla-ahon blogiin ja siellä sitten kirjoitin aika rehellisiä viestejä siinä kunnossa, mitä nyt pystyi kirjoittamaan ja muutaman poliitikonkin haukuin, että aika hankalaa